Mä olen täällä maailmanlopun profeettana. Te tiedätte, että joka vuosi melkein 7 miljoonaa lasta kuolee köyhyyteen. Siis syihin, jotka voitaisiin estää. 7 miljoonaa joka vuosi. Ja te tiedätte, että me käytetään tämän planeetan uusiutuvat luonnonvarat 1,5-kertaisesti joka vuosi. Lapsikin ymmärtää, että jos sä käytät 1,5 kertaa sen, minkä sä saat, niin se loppuu. Se loppuu. Täällä kuitenkin isänmaan asialla. Mä olen ihan oikeasti huolissani siitä, mihin me ollaan menossa. Ja mä oon huolissani siitä, kuka maksaa mun eläkkeet. Mutta mä tiedän, että me pystytään siihen. Täällä on kaiken näköistä Team Finland-juttua, josta ministeri Häkämies puhuu myöhemmin. Täällä on talkoohenkeä, täällä on kaikkia. Mutta jos me ei ota tästä käyttöön, niin eihän me tätä saada hoidettua. Tehdään jotain. Suomalaisilla yrittäjillä, teillä, kaikilla on ihan valtava kapasiteetti. Meidän pitää vaan tehdä yhteistyötä. Eikä nyt vaan niin, että pari yritys tekee yhteistyötä tai niin, että joku menee hakemaan Tekesistä vähän rahaa. Täällä on Tekesiä haukuttu moneen kertaan. Tekes on ihan loistava mesta. Se on suomalainen, se antaa meille innovaatiorahoitus silloin, kun me sitä tarvitaan. Virkamiehiä on haukuttu. Meillä on ihan loistavia virkamiehiä Suomessa. Ihan loistavia. Käytetään niitä. Mutta ennen kaikkea meillä on ihan mielettömän kovaa yrittäjyyttä. Ja meillä on ihan mielettömän kovaa porukkaa, jotka tekee töitä. Lopetetaan käsien päällä istuminen ja tehdään yhdessä. Mä haluan, että me mennään markkinoille, joilla asuu 2/3 maailman ihmisistä. Nämä tyypit tienaan ja ostovoimaan alle 5 € päivässä. 5 € vähemmän, ne on köyhiä. Mutta ne tarpeet me tiedetään. Ne on aika yksinkertaisia. Me ollaan aina oltu hyvin yksinkertaisissa asioissa. Me tunnetaan ne tarpeet, vaikka siellä on matalat katteet ehkä, halvat hinnat ehkä. Kerroin on niin kova, että tästä saa liiketoimintaa. Mä väitän, että maailman pelastaminen on kannattavaa liiketoimintaa. Maailman pelastamiseen on kysyntä, tarve, se pitää tehdä nyt. Siellä on jo yrityksiä. Jos me saadaan sinne kestäviä innovaatioita, jos me saadaan sinne kestävää kehitystä, niin me tehdään 2 juttua kerralla. Nostetaan Suomen kansantalous ja pelastetaan maailma. Ihan hyvä juttu. Mutta sinne ei mennä noin vaan, koska ei siellä ole mitään elinkeinoasiamiestä tai Tekestä odottamassa. Että kiva, kun kiitos, kun tulitte tänne, suomalainen cleantech-yritys, miten voin auttaa. Ruohonjuuritasolla tarvii ymmärtää, mitä siellä tapahtuu. Mä oon kehitysyhteistyöjärjestö World Visionin toiminnanjohtaja. Me toimitaan 100 maassa. Meillä on 100 miljoonaa hyödynsaajaa. Ei siis 100 miljoonaa asiakasta tai appsin tilaajaa, vaan hyödynsaajaa. Me ollaan oltu heidän kanssaan siellä mahdollisesti 15 vuotta jo. Me tunnetaan se ekosysteemi, me tiedetään, kuka siellä päättää. Me tiedetään, mitä he tarvitsevat. Me osataan viedä teidät sinne. Me ei olla tässä vielä mestareita, kun ei tätä ole vielä kukaan tehnyt. Mä kutsunkin teitä mukaan oppimaan, että ne ekat yritykset, joita tulee, me tarvitaan 15 nyt ekaksi. Me voidaan yhdessä rakentaa se malli, että millä me hyödynnetään tämä markkina, millä me hyödynnetään meidän osaaminen, millä me hyödynnetään Aalto-yliopiston osaaminen kestävästä kehityksestä, innovaatioista, skaalaamisesta, millä me hyödynnetään Finpron globaali liiketoiminnan tuki, millä me hyödynnetään teidän osaaminen. Lopputulos pitää olla se, että me ollaan hoidettu kestävyysvaje maailmasta ja me ollaan hoidettu Suomen kansantalouskuntoon. Tulkaa mukaan, meillä on tuolla Viconomi-ständi, tulkaa kysymään lisää. 15 yritystä, mä väitän, että 1/2 teistä on semmoista osaamista, joka kelpaa tällä markkinalla, jota odotetaan tällä markkinalla. Ja vielä lopuksi, oikeasti. Mä menen joka aamu töihin täynnä energiaa. Mä rakastan mun duunia. Mä oon löytänyt homman, missä on rakkaus, intohimo, motivaatio. Tulkaa mukaan. Pistetään rakkaus teidänkin liiketoimintaan takaisin. Kiitos.